Second Lifeissa esineiden rakentelu tapahtuu varsin näppärästi. Yläpalkista löytyy kohta Build. Kun sitä klikkaa, avautuu valikko ja sieltä voi klikata kohtaa Select Build Tool. Aluksi kannattaa aktivoida toiminto Create. Luomistyökalu. Tuleekin heti hyvin luova olo. Sen takaa avautuu valikoima alkeiskappaleita ja aion nyt opettaa sinut rakentamaan radion. Sitä varten otamme tällaisen kuution muotoisen alkeiskappaleen. Kun kursorin pläjäyttää tänne maastoon, ilmaantuu paikalle kuutio. Jos sijainti vaikuttaa hankalalta, sitä voi näillä nuolilla kätevästi siirtää. Painat vasemman hiiren nappuloista alas ja otat sitten kiinni nuolista ja siirtelet. Palikoita voi venyttää käyttämällä toimintoa Stretch. Ja näin saimme sitten suurennetuksi tämän. Teen palikasta heti kopion siksi, että tulemme tekemään sille erillisen fasadin. Ja kopioiminen täällä onneksi onkin hyvin helppoa. Aktivoidaan tämä kappale hiirellä. Pistetään näppylä paletissa kohtaan Move. Painetaan vaihtonappula eli ison kirjaimen nappula alas. Sitten hiiren vasemmalla nappulalla otetaan kiinni tuolta nuolesta ja vähän kun tästä vetäisee, niin saadaan luotua ihan alkuperäisen kaltainen kopio. Jotta nähdään, että siinä ihan oikeasti on kaksi erillistä kappaletta, liikutetaan vähän tätä toista. Ja näin kun on tehty kopio alkuperäisestä, voidaan olla sitten ihan varmoja, että nämä kaksi myöhemmin yhteen tarkoitettua kappaletta ovat sitten toisiinsa nähden ihan samassa linjassa. Kameran siirtopainikkeet ovat näppäriä tässä rakennellessa, koska niiden avulla voi vaivatta käydä katsomassa tätä tuotosta vähän eri vaiheissa eri puolilta. Nelihaaraiset nuolikuviot tässä alareunassa. Näillä toiminnoilla voi tarvittaessa myös vähän zoomata. Teen tästä toisesta kappaleesta hyvin litteän. Sen tarkoituksena on nimittäin toimia tässä radiossa ihan vain fasadina. Samalla vähän lyhennän sitä. Laitan tuon touch-työkalun täällä täpällä aktiiviseksi. Tarkoitan stretch-työkalun. Ja silloin saadaan nuo värikkäät täplät näkyviin ja niistä sitä voi sitten haluamisessa suuntiin venytellä. Tuntuisi siltä, että on vielä tarpeen tässä hieman venytellä lisää. Tämä paletti onneksi on siirrettävissä ihan siihen kohtaan, mihin vain haluaa. Ja vähän semmoista ikuista säätelyä tämä tuppaa olemaan tämä rakentelu. Jotta fasadi tulee hyvin esille, laitan siihen vähän toisenlaisen pinnoitteen. Olen ottanut etukäteen valokuvan vanhasta putkiradiostani täällä omassa kotonassani. Ja otan sen oman valokuvani nyt sitten tänne sisään Second Lifeiin. Klikkaan yläpalkista Build, valitsen Upload ja sieltä kohdasta Image. Kun klikkaan, voin käydä tietokoneeni tiedostoista poimimassa haluamani kuvan. Yhden tällaisen kuvan lataaminen Second Lifeiin maksaa 10 lindeniä, eli Second Lifein valuuttaa. Minulla on ihan tavallinen JPG-valokuva, joka nyt sitten on tosiaan radion julkisivu. Ja sieltähän se tuli, se laus kuvana, esikatselukuvana, ja tämähän minulle hyvin tähän passaa.
Nyt varustan fasadin äskeisellä valokuvalla. Menen tänne työkaluvalikkoon, panen täpän kohtaan Select Face, eli valitse pinta, klikkaan tuota radion näkyvää fasadipintaa, sitten aktivoin paletista kohdan Texture, eli tekstuurit, siis pinnat, ja sitten vielä tätä alkuperäistä tekstuurikuvaketta. Ja sitten täällä ylhäällä lukee My Inventory ja sieltä fotoalbum, josta kohdasta Textures löydän sitten ne tekstuurit, jotka itse olen tänne jostakin juuri äskeiseen tapaan lataamassa. Tuohon hakuikkunaan voi tietysti kirjoittaa tiedoston nimenkin, niin sitten se sen automaattisesti sieltä käy esihakemassa. Ja nyt tämän lataamani kuvan voin aktivoimalla siirtää tuonne asianomaiselle pinnalle, ja sehän näyttää oikein mukavasti sinne sopivan. Tällä hetkellä, kun katselemme hieman näillä kameran hallintalaitteilla tätä tuotostamme, näyttäisi siltä, että radio on mittasuhteeltaan ehkä hieman omalaatuinen, ja sitä nyt voisi vähän venytellä vaikka tässä. Stretch-työkalukäyttö. Otan täpän pois paletin kohdasta Stretch Both Sides, niin silloin voi venyttää sitten vain yhteen suuntaan. Tämä on ihan hyvä, kätevä toiminto tämäkin. Sehän alkaa näyttää jo aika hyvältä. Tämän jälkeen vaihdan kehyspalikkaankin hieman tunnemaan sopivamman tekstuurin. Mennään taas paletista kohtaan Move. Sitten menen taas kohtaan Texture. Siellä on näitä tarjolla. Second Lifein omassa valikoimassa löytyy kohta Library, eli kirjasto, ja sieltä alakansioina sitten on Textures, ja sieltä vaihtoehtona Wood. Sieltä löytyy eri puulajeja, koivua, mäntyä, pähkinäpuuta, mitä vaan. Ja nyt tähän varmastikin vanhaan radioon puu on oikein passeli materiaali, mutta mikähän puulaji nyt? Minäpä kokeilen tällaista Bubinga-nimistä puuta. Ja sehän kyllä ihan älyttömän hyvin tähän tuntuisi sopivan tällä kertaa. Radio alkaakin nyt näyttää sitä jo ihan radiolta. Tällä hetkellä siinä on pikkasen tuommoinen synkkä yleisolemus, mutta mehän saadaan siihen eloa, kun laitamme kohdassa Texture täpän sellaiseen kohtaan, jossa lukee, että Full Bright. Ja silloin se alkaa hohtaa tuollaista sisäistä valoa. Täytyy vain ensin aktivoida se pinta, johon tämä halutaan, tämä Full Bright. Mutta kyllä me haluamme tuohon kehykseenkin vähän saada sellaista hohdokkuutta. Ja nyt siellä on sitten semmoinen syvä henkistynyt sisäinen valo, ja aika mukavaltahan tuo nyt sitten jo näyttää. Äänisisältöä olisi hyvä tänne saada. Klikkaan täällä nyt sitten kohtaa Edit. Ja joudun tässä vaiheessa pikkasen purkamaan tätä radiota. Aktivoin sisemmän, eli ihan vain tämän fasadin. Ja otan siitä jälleen hiirellä kiinni. Paletin Move-toiminto täällä käytössä. Ja kun saan sen sieltä tällä tavalla omaksi erilliseksi kappaleekseen, vähän kauempaa katsoessa tuolla Control-nappulalla ja nuolista ulos vetämällä saan siihen toisen saman kokoisen fasadin. Tästä tulee niin sanottu mediapinta, ja siksi se pitää saada läpinäkyväksi. Klikkaankin tuolta kohdasta Media ja Texture kohdasta Transparency tähän sitten numeroarvoksi 100. Ja silloin saadaan täysin läpinäkyvä pinta. Tuntuu vähän hassulta, että voi olla tarpeen tehdä ihan näkymättömiä esineitä, mutta kyllä se näissä media
sisältöasioissa on ihan paikallaan. Ja nyt se on täysin läpinäkyvä pinta, kun vähän vedän sitä tästä, se liikkuu ja nyt vielä stretch-toiminnolla ihan oueksi litistän sen. Näin, meillä on tulossa hienosti tähän radioon pinta, johon voimme sitten kohta liittää vähän mediaa. Ja kun se on tuon alkuperäisen fasadin kopiona tehty, niin se on täsmälleen sen kokoinen ja ihan oikeassa asennossakin. Nyt kun vähän zoomataan ulospäin, niin kyllähän tuo mukavasti paikalleen asettuu. Ruksi kohtaan Select Face, klikkaan sitten hiirellä tätä pintaa. Se on hienosti aktivoituna, valkkaamme tuolta Texture ja alhaalta löytyy tuommoinen plus-merkki, klikataan sitä, jolloin tulee näkyviin Media Selain oikeastaan, jossa sitten on tällä hetkellä tyhjä ikkuna, mutta minullapa on pilvessä Dropboxiin jemmattuna erilaisia äänitiedostoja ja sieltä nappaan tuollaisen julkisen linkin. Minulla siellä kansiossa Public on äänitiedostoja. Vähän selailen ja otan täältä mukavan sopivan äänitiedoston. Ja siitä kopioin linkin työpöydälle ja peistaan sen sitten tähän mediaselaimen osoiteikkunaan. Siellä se on. Tässä vaiheessa kannattaa muuten ottaa ruksi pois kohdasta Autoplay Media. Jos siellä nimittäin on ruksi, niin erilaiset tavarat alkavat soittaa äänitiedostoja ihan itsekseen heti, kun joku vaan tässä lähellä vähänkin liikkuu. Näin. Voimme testata, että mitenkäs tämä oikein toimii. Nyt kun klikataan tätä pintaa, sieltä alkaa kuulua sitten ohjelmaa. Tervetuloa biologian kielistudioon. Opiskelemme tänään keskeisiä biologisia kielioppirakenteita. Hyvin tuntuu radio tässä toimivan. Pannaan vähän meteliä pienemmälle. Ellei tähän tehtäisi tätä läpinäkyvää mediapintaa, tämä aktivoituva pinta muuttuisi valkoiseksi ja se olisi visuaalisesti pikkasen epämukavaa. Kun se on tällä jo etukäteen tehty läpinäkyväksi, niin siihen piilotettu media vain käynnistyy, mutta pinta itsessään ei muuta väriään. Ja tuosta ylhäältä löytyy noin normaalit play ja stop nappulat. Nyt pitää muistaa vielä viimeistellä tämä radio siten, että linkitetään kaikki siinä olevat osat toisiinsa. Siinähän on kolme osaa, runko, fasadi ja läpinäkyvä mediapinta. Pidetään vaihtonappula alhaalla ja hiiren kakkosnappulalla, kun klikkaa jokaisen näistä osista aktiiviseksi. Ja sitten editointipaletista valitaan ylhäältä link ja sitten vielä OK. Niin nyt ne ovat kaikki sitten toisiinsa sidoksissa ja muodostavat yhden yhtenäisen kappaleen. Nyt kun tässä sitten hiiren kakkosnappulalla klikkaa radiota ja valitsee sieltä, että take, niin se tulla pompahtaa minun omaan inventoriini, eli tämmöiseen digitaaliseen matkalaukkuun, ja sieltä kohdasta Object voin sitten käydä sen sieltä hakemassa. Sen voi tässä nimetä haluamallaan tavalla niin, että se myöhemmin löytyy. Ja esille sen täältä saa ihan vaan niin, että tuolta raahaa hiirellä tähän maastoon. Hetken aikaa kestää, että sen tekstuurit päivittyvät, mutta sitten oikean paikan voi hakea taas tällä Move-työkalulla. Edit ja nuolta siellä käsitellään, niin se siirtyy.